Nähdään sitten kohta. Hei! Kenelle soitit? Ismalle. Lupas viiä mut Yrjön hauvalle. Ai tänään? No kun haluan käydä siellä, enkä oo päässyt edes hautajaisiin. Joo, totta kai. Mä tässä tuumin vaan, että miksi sä pyytänyt jompaa kumpaa meistä viemään sua? Te nyt ootte joutunut kärräämään minua niin paljon, että tuskin te nyt enää haluatte mitään lisähommia. Sulla näkyy olevan toi sormuskin sormissa. Joo, niin kun ajattelin, että näin olisi sopivaa, kun eihän mä kuitenkaan koskaan voi ihan kokonaan Yrjö unohtaa. Hei, onhan sun nyt varmasti lämpimästi päällä. No on. Kato hei, meillä on täällä osat vaihtunut. Lapsi neuvoo äitiä, että mitä pitäisi päälle panna, kun ulos mennään. No semmoistahan se välillä on. Olkaa sit varovaisia sen tuolin kanssa. No joo, kyllä mä osaan tätä operoida. Kiitoksia vaan. Ja lupaan tuoda Ullan ehjänä takaisin. Moikka. Moi moi. Jaa. Pitää ruveta kaupalla laittaa isompia laatikoita syrjään. Mitä varten? Muuttolaatikoiksi. Milloin sä aiot muuttaa? Mä rupeen tossa pikkuhiljaa seulomaan, että mitä kaikkea roinaa on tonne kellariin kertynyt vuosien varrella. Muutto tässä on edessä, ennemmin tai myöhemmin. Että sä oot kuitenkin halukas muuttamaan, vaikka äiti sanoi, ettei sillä ole mikään kiire. No, en mä näe mitään syytä lykätäkään sitä. Niin ja itekin oot aina sanonut, että elämässä pitää ottaa muutokset vastaan silloin, kun on tullakseen. Ne on kauniita siinä. On. Jos mä vien noi Mialle ja Liisalle, niin saat olla vähän aikaa ihan itseksesi. Anteeksi, että mä tulin vasta nyt. Kun en mä päässyt sinun hautajaisiinkaan. Ehkä sä ymmärrät. Ja kyllä mä tiedän, että sä ymmärrät. Kiitos, että olit olemassa minun elämässä. Sillä oli paljon merkitystä, vaikka meille jäikin vaan niin vähän yhteistä aikaa. Lepää rauhassa, Yrjökulta. Missä sitten lienetkin? Minkälainen mieli sulla nyt on? Oikein hyvä, kun sai vihdoinkin jätettyä jäähyväiset Yrjölle. Sillä on paljon merkitystä. Onhan sillä. Mäkin käyn täällä usein juttelemassa Liisalle ja Mialle. Sillä on mulle sellainen terapeuttinen vaikutus. Niinkö? Niin. Mä juttelen usein itsekseni niille. Ja joskus musta tuntuu, kun niistä hautakivien pinnoista peilautus mun oma elämä. Täältä mä saan voimaa. Niinhän niistä rakkaistansa aina saa. Elävinä tai kuolleina. Muistoilla on niin paljon merkitystä. Mutta niitä muistoja ei saa jäädä liikaa jauhamaan. No ei niin. Elämän on jatkuttava. Elämähän se niitä muistojakin kannattelee. Oi, kiitos. Sillä hautuusmaalla kerkes tulla jo vähän kylmä. Pitikin se Ulla sinne viedä paleltumaan. No mä kyllä ymmärrän hyvin, että miksi. Mun mielestä hautausmaat on kolkkoja loukkuja. Mitä? Nehän on ihmisten viimeisiä lepopaikkoja. Rauhan tyyssijoja. Turha reissu. Hei, et kai se nyt oo kuolleelle miehelle mustasukkane? No en tietenkään oo. Mutta onko siinä mitään järkeä, että Ulla palvoo menetetyn rakkaansa muistoa? Pah, ei se mitään palvo. Se kävi vaan jättämässä Yrjölle hyvästit. Kävi vai? Niin teki. Ja sitten se sanoi vielä, että elämän on jatkuttava. Sano vai? Se on hieno merkki siitä, että Ulla alkaa olla toipumassa. Ehkä se alkaa nähdä elämässään muutakin kuin kauniit muistot.